lähti. Terve kaikille. Tänään me pelataan triasia. Niin kuin huomaatte, täällä on vähän enemmän ihmisiä, mitä normaalisti. No mä voin jatkaa tästä. Mä jatkan tästä. Elikkä tänään... Jaa, kiitos. Jaa, kiitos.
Haloo, sä voi! Jatkaa pyörän alla ja jatkaa matkaa, pyöri tuu mun mitään. Voi voi voi! Pagge. Mikä mä en mä toi haloo olla? Mä kiva nyt! Piti ottaa sama. Se veri et pääse mun synttäreen. Mä en kutsu sua. Oh yeah, oh my god! Meikä vetää settiin nyt, kattokaa tähän. Nukku sille kertaakaan, nukku se vaan. Mä kävin ja ruudusta perkele. Missä vaan tullut? Hei! Hei, älä tee sitä! Hei! Yeah! Maali, maali. Yeah, boy! Ai, mene, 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 mene! No! Tuli vaan sellainen kulmaa. Miten nää ohjelmat kun menee? Mä lopetetaan sitten kuvaus tähän. Haluatko joku vetää? Haluatko sä vetää Marko? Voi tietysti olla tässä. Marko puhuu. Siihen vähän. Kiitos kun katsoit. Kiitos vittu erittäin paljon juu vittu. Seidän. When I look away this time, take all these cuts and make them shine, and all this pain I've held inside, so I can find my way home again, and I